päivän viimeinen haastattelu vielä tässä vieressä. Mikko Manninen, hän on Jyväskylän jalkapalloklubin pelaaja-ikoneita. Tervetuloa. Kiitoksia. Sun ensimmäinen seura jalkapallossa oli Korpilahden Martti. Muistatko, miltä silloin pikkupoikana JJK näytti niin kuin Korpilahden Martin pelaajan silmin? No joo, se on kohtalaisen helppo muistaa, että sen verran monta kertaa tuli hävittyä. Että näytti, että matka oli pitkä ja turpaan tuli joka kerta, kun näki JJK-logoa, niin tiesi, että ei paljon palloa kosketa. Se oli ehkä semmoinen myös, että minkä takia sitten halusi siihen jengiin pelaamaan. Että se oli jo pienestä pitää katsoa ylöspäin, että noi jätket pelaa tossa ja me hävitään 10-0, että tohon mä haluan päästä. Teillä taisi enemmänkin perheessä olla urheiluharrastajia ja kun Korpilahdelta lähdetään Jyväskylän treeneihin, niin se on mahtanut olla melkoinen kuskausrumpa tuolta 30 kilsan välimatkan takaa. Joo, molemmat mä ja pikkuveli pelattu. Oikeastaan Jyväskylää mä itse 10-vuotiaana tulin JJK:hon kaksoisedustuksella pari ekaa kautta silleen, että Martissa pelattiin oikeastaan joka jengissä, mikä Martissa oli. Ja sitten JJK on 85:ssa täällä. Ja kyllä iskä sai painaa pyyteitä tätä duunia. Et töistä Jyväskylästä kotia ja saman tien kaupunkiin. Sitten mulla oli salibändi kulki mukana oikeastaan niin kuin koko sen ajan, mitä Jyväskylässä olin. Niin, ne reenit vielä siihen päälle. Pahimmillaan varmaan yläasteen jäässä, niin mun viikkotason harjoittelu oli 14 joukkueen reeniä viikossa. Ja kaikki oli niin kuin koulupäivän jälkeen, ettei ollut mitään yhdistettyä kouluharjoittelua, mitä nykyään tehdään. Ja sitten viikonloppuna pelaattiin päälle. Ja viikonlopun pelikuorma saattoi olla säpäturnausta kahdessa eri ikäluokassa ja sen jälkeen futismatsi. Miten se lajivalinta sitten syntyi? Miksi jalkapallo jäi näistä kaikista ykköseksi? No JP tuossa sanoi, että se ehkä tykkäsi futiksesta enemmän. Mulla kiekko jäi 15-vuotiaana pois. Mä en tiedä, tykkäsinkö mäkin ehkä jopa säpästä, ainakin yhtä paljon kuin futiksesta. Mutta silti mä olin aika nuorena jo, että futis on niinku se ykkönen. Ehkä mulle se ei tullut niinku Harjun kautta, vaan just kun näki MM-kisoja, näki Litmasta. Ja tavallaan ehkä ne esikuvat oli silloin vielä niinku siellä ylempänä, mitä tavallaan tuossa Hippoksella. Et mä halusin olla niinku uusi Litmanen silloin, kun mä lajivalintaa tein. No ihan sinne ei päästy, mutta vielä pelataan kuitenkin ja yritetään tuoda niinku lähemmäs niitä esikuvia tähän kaupunkiin. Ja hyvä sinällä, että meidän edustusjoukko on nyt korkeamman. Silloin kun nuorena JJK:sta lähdit, niin täällä pelattiin alemmilla tasoilla vielä. Siirryit muualle vuosiksi liigaa pelaamaan jalkapallossa. Olisitko sä silloin täältä lähtiessä uskonut, että vielä tuut Jyväskylässä JJK:ssa pelaamaan mestaruussarjaa? No silloin kun täältä lähdettiin, niin ei se toiminta näyttänyt siltä edustusjoukkojen tasolla, mitä silloin kun tänne takaisin tultiin. Näytti tosi kaukaiselta, että Jyväskylässä pelattaisiin Veikkausliigaa silloin, kun mä lähdin. Vaikka oltiin kyllä karsimassa niin kuin kakkosta ykköseen sillä kauella, kun mä lähdin 2004, joo, karsittiin. Silleen ajattelin kyllä, että Jyväskylä niin kuin haluaa tulla takaisin sen jälkeen, kun on pelannut uraansa ja ehkä niin kuin lopettaa sitä uraa Jyväskylä. Mutta siinä vaiheessa, kun takaisin tuli, niin oikeastaan se kesää vielä, niin mä en silloinkaan uskonut, että mä olisin Jyväskylään tulossa takaisin. Että kyllä mä neuvottelin muutamaan muuhun paikkaan ja ehkä siinä vaiheessa oli se, että mä en jää niin kuin Suomeen. Oli tavoite ehkä myös siinä. Sitten tapahtui kaiken näköistä siinä niin kuin 2010 vuonna, että äiti kuoli, kapifinaali voitettiin ja seuraavana päivänä äiti kuoli.
Sitten ensimmäinen lapsi, Mila, oli syntymässä syksyllä. Ja ehkä niin kuin tukiverkko ja muu. Sitten Jyväskylässä hyvä haippi. Joni oli yhteyksessä, Janne Särkkä oli yhteyksessä, mahdollistivat sen paluun siihen. Niin sitten niin kuin moni muu asia painoi vaakakupissa kuitenkin sitten ehkä enemmän kuin se futishomma. Ja tultiin sitten takaisin tänne ja aika hyvin viihdytty. Silloin 2010-luvun taitteen molemmin puoli JJK-peleissä kävi Harjulla monesti yli 5000 katsojaa. Ja JJK voitti pronssia 2011 ja sitten pääsitte europeleihinkin. Miltä se vaihe näin jälkikäteen tuntuu? No joo, kyllä niin kuin, silloin oli kyllä siisti pelaa Harjulla. Että mitä JP sanoi, että kyllä se niin kuin yleisö tekee peliä. Että kun sulla on 5000 ihmistä katsomassa, niin kyllä se niin kuin, on se siistiä. Muuten ehkä just se tavallaan pronssikausi, niin sehän oli hieno vuosi, meillä oli hieno joukkue. Seuraavalla vuodelle europelit oikeastaan, niin mä olin jotenkin pelaajana ehkä itse vähän pettynyt sitten, että me ei pysty jatkaan sitä niin kuin boomia enää siihen eteenpäin. Et alkoi tulee talous vähän vastaan, mitä olisi tarvinnut ehkä lisäsatsauksia, että olisi pystynyt sitten oikeasti menestyä ja kilpailemaan. Ja lisäksi sitten niin kuin itselle iski siinä vaiheessa niin kuin uraa ensimmäiset pahat loukkaantumiset. Et kaksi seuraavaa kautta oli enemmän tai vähemmän rikki. Sen paluun jälkeen sä oot pelannut nyt jo täällä toistakymmentä vuotta. Mikä sut on juurruttanut selvästi tänne JJK:hon? No, kyllä niin kuin JJK merkkaa tosi paljon. JJK antoi mulle mahiksen lähteä maailmalle. Mulla oli sopimus silloin, kun mä lähdin hakaan, niin vielä tänne. Mutta JJK ei ollut esteenä, vaan ennemminkin potki eteenpäin uralla. Sitten kun tänne tuli takaisin, niin mahdollisti sen takaisin tulemisen just siihen hetkeen, mistä puhuin. Sen jälkeenkin musta tuntuu, että seura on kohdellut mua kohtalaisen reilusti. Kiitollinen siinä mielessä JJK:lle, mitä JJK:lta on saanut. Itse yrittää antaa ehkä sitten takaisinpäin. Mitä JP:kin puhui junnuille, niin samalla lailla. Sitä tietotaitoa tuonne meidän valmennukseen ja meidän junioreille. Ja se rooli on ehkä koukuttanut myös aika paljon tuossa. Ei pelkkä pelaaminen ehkä pitänyt täällä. Mutta kun tippuminen tuli, päätin kokeilla valmentamista, niin ehkä jäänyt niinku siihen sit vielä enemmän koukkuun melkein mitä pelaamiseen. Ja sen pohjalta pysynyt täällä. Miltä se näyttää JJK ja laajemminkin jyväskyläläisen jalkapallon tulevaisuus? No, jyväskyläläinen jalkapalloilu, mun mielestä meidän menestys nojaa siihen, että pystytäänkö me seurat tekemään yhteistyötä. Et meillä ei ole ihan yhtä selkeitä mallia vaikka kuin jääkiekon puolella, että JYP pitää huolen niin kuin sateenvarjon alla toimivista, että se on se alueen juttu. Meidän pitäisi pystyä rakentamaan se yhdessä jyväskyläläisten jalkapalloseuroja. Ja JJK pitäisi olla se niin kuin veturi siinä. Ja mä oon tosi tyytyväinen, että edustusjoukkoja on nyt niin kuin menossa oikeaan suuntaan, että me saadaan niitä esikuvia. Ja se näkyy jo sieltä. Ja junnupuoli, totta kai niin kuin meidän pitää vaan pystyä tekemään yhdessä asioita, että tästä massasta pystytään tekemään parempia pelaajia. Nyt sen jälkeen, jos me siihen pystytään, niin meillä on yli 4000 futaajaa Jyväskylässä, mikä on vaikka puolet enemmän kuin Kuopiossa. Ja Kuopiossa pelataan säännöllisesti europelejä. Et jos me pystytään hyödyntämään se, mitä meillä on, niin siitä näyttää valoisalta. Lopuksi vielä kysytään tästä. Juuri eilen kerrottiin sun peliuran jatkumisesta. Olet tehnyt 2 vuoden jatkosopimuksen. Ymmärsin, että kotoa on tullut toiveita pelata vielä paljon pidempäänkin pojalta. No joo. Keskimmäinen muksuista futaa kanssa innoissaan tuossa JJK-13 jengissä. Ja sanoi mulle sitten tuossa joulun välipäivinä, että kai sä nyt vielä pelaat. Mä että no, en mä kyllä välttämättä pelaa. Hänen mielestään meidän pitäisi pelata samassa jengissä. Ja mä sitten kysyin, että kauas sulla menee, niin kun, että sä pääset tohon noin. Sanoin, että 4 vuotta. Mä että selvä, että katsotaan, että kummalla toi on todennäköisempää. Mä jatkan 4 vuotta vai se, että sä oot 14-vuotiaana JJK-edustuksessa.
Jäädään seuraamaan. Kiitos Mikko Manninen. Kiitoksia.